Hey, baby, I hear the blues are calling. Tossed salads and scrambled eggs. Quite stylish. And maybe I seem a bit... Hello, Seattle. Well, this is Dr. Fraser Crane. Our topic today is... New beginnings. Vihdoinkin. Fraserin uudet jaksot lauantai-iltaisin Ykköseltä. Turre on kutsunut meidät Töölönrantaan juhlimaan mun siiderikässäriä. Se ostettiin tänään. Tuutte kukkoa haukkoomaan ja kalioa kittoomaan. Susanna ja Markon lapset siunaa itselle tähän aikaan. Anna mä puhen sut kiihkon ja hekuman ikisiin helmiin. Lopeta nyt toi mainoskälätys! Mun pitää ihan oikeesti nyt miettiä, että mistä mä saan lastenvahdin. Kukko haukkoomaan ja kalioa kittoomaan. Elena. Susanna ikinä tulisi tommosessa änkyräkännissä lapsiaan nukuttamaan. Lasten pitäisi tähän aikaan olla omissa sängyissä eikä kattelemassa Nelosen erotiikkaa. Hävettää, että on sama nimi. Mikä on pahdettu kastanja italiaksi? Sekin selviää kevään parhaalla kielikurssilla. Katso hakuohjeet osoitteesta www.yle.fi/taloitaliassa. 1500-luvun kuohuva Englanti ja Henrik VIII. Naimakauppoja ja poliittisia juonitteluja, jotka muuttivat koko Euroopan historiaa. Emmi-palkittu Henrik VIII. Ykköseltä. Sarja sisältää väkivaltakohtauksia, jotka voivat olla haitallisia lapsille. Kello 17 alkava uutislähetys sisältää valtioneuvoston tiedotustilaisuuden ja kestää 18.15 saakka. TV1 esittää nyt historiadokumentin Rooman kolosseumista, joka oli yli 500 vuoden ajan veristen eläin- ja gladiaattoritaistelujen areenana. Kuulemme, miksi kansa nautti näistä kuoleman spektaakkeleista ja keitä gladiaattorit olivat. Dokumentti seuraa Tituksen aikana eläneen orjasta sankariksi kohoneen gladiaattori Veruksen elämää. TV2 alkaa 16.40 Punainen lanka, jossa Maarit Tastula ja kriisipsykologi Salli Saari keskustelevat siitä, miten ihminen jaksaa silloin, kun onnettomuus yllättää ja elämältä putoaa pohja pois. Verba volant, scripta manente. Sanat lentävät tiehensä, kirjoitettu pysyy. Sarja pimeästä, taantumuksellisesta ja julmasta ajasta, jolla on ollut ratkaiseva merkitys Euroopan kehitykselle. Historiadokumentti Eurooppa keskiajalla. Yle Teema. Lähde ainutlaatuiselle matkalle mielenkiintoisten esi-isiemme kanssa. Kiehtova maailma luolamiesten matkassa sunnuntaina Ykkösellä. 1800-luvulla syntyneet todellisten suurten seikkailujen miehet avasivat suomalaisille uudenlaisen maailman ja saivat siitä kansainvälistä tunnustusta. Viisiosainen sarja seuraa heidän jälkiään Amazonilta Arabiaan, arktiselle jäämerelle, Afrikkaan ja Altain vuorille. Syyskuussa 1957 amerikkalainen kirjakauppias teki kenenkään tietämättä elämänsä kaupat. Kauppatavara oli eriskummallinen kartta, joka uhkasi mullistaa tutkimusmatkailun historiaan. Onko Pohjois-Amerikan itärannikkoa kuvaava niin sanottu Vinlandin kartta viikinkien aikaansaannos vai puhdas väärennös? Prisma
nyt maanantaisin. Talo Italiassa on ensi kevään paras kielikurssi. 10 opiskelijaa aloittaa opinnot ja lopulta paras saa palkinnon. Talon käyttöönsä ensi kesänä Italiassa. Katso hakuohjeet osoitteesta www.yle.fi/Talo Italiassa. Helsinkiläinen Sonja Ratilainen on juuri aloittanut lähihoitajaopinnot. Saa olla ihmisten kanssa tekemisissä, saa tutustua uusiin ihmisiin, auttaa ihmisiä. Kasvaako Sonjasta lastenhoitaja, se selviää ohjelmassa nimeltä Ammattilainen. Sitten mä voisin kertoa, että ketkä sinne metsäretkelle lähtee. Sami? En mä Aamu TV aloittaa uuden vuoden jatkamalla Aasian luonnonkatastrofin käsittelyä. Tervetuloa seuraamaan lähetystä kello 7. Nyt alkava uutislähetys sisältää valtioneuvoston tiedotustilaisuuden ja kestää 18.15 saakka. TV2 liittyy mukaan lähetykseen kello 18. Viittomakieliset uutiset lähetetään kello 20.50. FSTn ohjelma Muotokuva Lasse Mortensonista esitetään 17.05 FSTn digitaalisella kanavalla ja TV1:ssä ensi torstaina kello 16. TV-uutisista hyvää päivää. Viimeinen suomalaisten evakuointilento Taimaan Phuketista laskeutuu Helsinki-Vantaan lentoasemalle vajaan puolen tunnin kuluttua. Koneessa on mukana 200 matkailijaa, matkatoimistojen työntekijää ja avustustyöntekijää. Tässä TV-uutisten erikoislähetyksessä me puhumme myös Aasian katastrofin jälkihoidosta ja seuraamme hallituksen tiedotustilaisuutta lentoasemalta suorassa lähetyksessä. Kaakkois-Aasian hyökyaallon seurauksena kadonneiden suomalaisten nimilista lyhenee hitaasti. Poliisin iltapäivällä julkaisemalla listalla on 186 suomalaisen nimet. Eilen kadoksissa oli 193. Lista muuttuu, kun kadonneeksi ilmoitettuihin saadaan yhteys. Onnettomuusalueelta elonjääneitä ei ole löytynyt. Suomalaisuhrien määrä uskotaan edelleen jonkin verran vähenevän, mutta ei kovin paljon. Virallisesti kuolleita on 5. Luku kasvoi, kun eilen ambulanssilennolla kotimaahan palanneista potilaista yksi menehtyi saamiinsa vammoihin. KRP:n päivitetty lista kateissa olevista on jälleen luettavissa poliisin ja valtioneuvoston internetsivuilta. Nimilista löytyy lisäksi teksti-TV:ssä sivulta 125 alkaen sekä Yle 24 internetpalvelusta. Kotimaan sairaaloissa hoidetaan 130 kriisialueella loukkaantunutta. 29 potilasta on päässyt kotihoitoon. Yksi loukkaantunut on löytynyt myös Itävallasta. Hänet lennätetään yksityisellä ambulanssilennolla Suomeen. Töölön sairaalassa moni odottaa leikkausta. Torstaina Suomeen lentänyt Eija Kivi muistaa Thaimaasta lähinnä avuttoman odotuksen. Kyllä musta tuntui vähän siltä, että me oltiin 2 päivää lattialla siellä, eikä tehty mitään. Silloin oli paniikki. Eilisen ambulanssilennon potilaista yksi menehtyi eilen illalla. Muut sairaalassa olijat todennäköisesti selviävät. Tällä hetkellä sairaalassa olevien potilaiden tila on vakaa. Siellä on hoidot kesken ja ovat vähitellen sitten toipumassa. Tällä hetkellä meillä on 2 potilasta edelleen teho-osastoilla. Yksi Töölössä ja yksi Meilahden sairaalassa. Eija Kivi sai pitkien odottelujen aikana keuhkoveritulpan. Hänen jalkansa on murtunut useasta kohdasta. Hengitys alkaa tasaantua. Odotatte nyt leikkausta. Joo. Minkälainen leikkaus se on? Tuo oikea jalka on kai useammasta kohtaa murtunut. En tiedä missä vaiheessa on tapahtunut, mutta siellä on kai tullut niin kova tälli, että se luu on jotenkin mennyt kasaan ja joutuu lonkasta ottaa lisäluuta, ainakin sääreen. Sairaaloista on päässyt pois 29 potilasta. Lisää hyviä uutisia tuli iltapäivällä Itävallasta. Yksi suomalaispotilas on löytynyt ja hän lentää yksityisellä ambulanssikoneella kotiin. Viimeinen evakuointilento Thaimaasta saapuu Suomeen näillä hetkillä. Toimittajamme Tapani Hannikainen on seurannut evakuointia Phuketissa. Mikä siellä on tilanne nyt, kun suomalaiset on saatu pois?
Niin suomalaisten elonjääneiden matkailijoiden kannalta asia on siis jo päätöksessä. Mutta muutoin täällä raivataan tuhoalueita ja tuodaan ruumita edelleen lisää keräyspaikoille. Ruumita on etenkin löytynyt pahimman tuhoalueen Khao Lakin läheisiltä saarilta. Tämän mittaluokan katastrofin jälkiselvittelyn kuluu tietysti kuukausia ja useita vuosia. Niin, näiden uhrin tunnistajien ja etsijöiden pääryhmä on saapunut sinne. Kuinka heidän työnsä etenee? No, tänään keskusrikospoliisin tunnistus- ja etsintäryhmät kävivät Khao Lakin tuhoalueen lähellä aloittamassa työtään. Ja varsinainen Suomen tunnistusryhmä koko vahvuudessaan aloittaa työnsä huomenna. Ja tässä työssä tehdään paljon yhteistyötä muiden pohjoismaiden ja myös muiden maiden tutkijoiden kanssa. Työ sisältää lähinnä DNA-näytteiden ottamista, ja tämä tarkoittaa kudos- ja hammasnäytteiden irrottamista vainajista. Vainajat ovat nyt jo niin huonossa kunnossa, että visuaalisesti heitä ei voi tunnistaa. Ja asia helpottaisi, jos vainajien taskuista löytyisi asiapapereita tai heillä olisi joitakin tunnistettavia koruja, mutta tällaisia tapauksia ei ole vielä tullut tutkijoille eteen. Asiapapereita on löytynyt, mutta ei suomalaisten taskuista, vaan yleensä tuhoalueelta, ja näitä ei ole voitu siis yhdistää jokin tiettyyn vainajaan. No, miten sitten käytännössä tuhannet uhrit voidaan tuoda kotimaahansa? Uskoisin, että vainajat aiotaan lennättää kotimaahan. Lehtitietojen mukaan Ruotsi aikoo siirtää El Teatro.